Niin on pelaajat kentällä malttamattomia hyvän lajin parissa, että olemme valmiita käynnistämään toista puolikasta. Toista 40 minuutin siivua. Sitkeitä puskemista. Hyvä pallon turvaaminen. Peli uudelleen liikkeelle. Mä kertaan, nyt on meininkiä. Ei löydy vielä pehmeitä kohtia Eaglesin puolustuksesta, mutta yritetään ottaa vuorosta. Kaikki pelaajan vuoro, tehdä taikansa. Hyvä overlappi, hyvät on syötöt. Harmillisesti syöttö epäonnistuu mitenkään tilanteessa. Tuomari huomaa, miten Linnan käsistä ollaan pelataan semmonen 47 senttiä eteenpäin ja sehän ei käy. Täpärä oli tilanne ja lähellä oli, ettei saatu pistetiliä kartutettua. Seuraa Scrum-aloitus ja Linnallahan tässä on ollut ihan, vaikka en katsoskaan tätä peliä valko-oranssien lasien läpi, niin Linnahan näitä Scrumeja on myös vielä. Saatetaan hyvinkin nähdä käännekohta tässä, että turkulaiset pusketaan pallon lähettilitä ulottumattomiin ja hallinta voitetaan myös Scrumissa. Turvalaiset käyvät virheen, kostautuuko se heidät välittömästi. Palloa pusketaan ja siellä on try, tuomari näyttää try-merkiksi 5 pistettä Linnalla. Kyllä!
2 lisäpistettä on tällä kertaa vähän tavoittamattomissa, mutta 24-5 tilanteesta jatketaan. Selostamosta täytyy sanoa, että erittäin maistuvaa kahvia tuolla meidän buffetissa. Muistakaa myös buffetista löytyy fanituotteita, löytyy hupparia, löytyy mukia, löytyy tarraa. Sekä siellä on sitten, sanokaa äsken selostamosta, kioskista löytyy fanituotteita ja muuta mukavaa. Käykää ihmeessä sitten paremmalla hetkellä sieltä kautta. Turkulaiset käynnistävät peliin uudestaan ja Linna ottaa potkut vastaan. Ei muuta kuin ryminällä takaisin ja palloa päälle. Upeita metrejä jälleen forwardilta. Upeita metrejä. Pallohallinta pysyy hyvällä tuella. Hyvällä tuella oranssivalkoisilla. Ja kaiken ukkaraksi tuomari huomaa. Eikä huomaa, kun Linnan virhe karkeasti. Pallo pysyy täpärästi. Vai pysyykö sittenkään sisällä? Turku pyrkii nopeasti hyödyttämään Linnan sekaannuksen. Pelaaja ei saa ensimmäisen 10 metriin takalta. Tai saa, jos on käynnistymishetkellä riittävän kaukana, ettei ole paitsiossa. Siitä tultiin sivurajan tuntumaan ja peli jatkunee sivurajan heitoon, kyllä. Näpillä harjoitella kuviolla Linna vie suvereenisti sivurajaheiton. Tämäkin tekevät paikansa ja metrejähän tulee jälleen kerran. Eteneminen on vaikuttavaa. Myös Turku saa rivinsä kuntoon ja taklaukset osumaan. Pallohallinta käyttyy valitettavasti turkulaisille. Miten käy palautuksen kanssa? Kuten näkyy, ei mitenkään. Jalalla pallo sivurajasta yli ja Linnan rajaheitto. Jonkin verran saatan sääntöjä toistaa, mutta ketäs se haittaa, kun tulee sitten paremmin mieleen. Eli rykelmät tässä rajaheitossa asettuvat kohteliaasti metrietäisyydelle toisistaan ja heito on oltava herrasmiesmäisen reilu. Vaikka molemmilla joukkueilla on yhtäläiset saumat siihen palloon ulottua. Etu saadaan sovitulla kuvioilla, koska heittävä pelaaja saa huutaa koodikieltä käyttämällä. Koodikieltä käyttämällä, että tuleeko se heitto lyhyenä, kuitenkin vähintään 5 metrin lentävänä heittona. Vai sitten korkeana vai pitkänä vai mikä sitten onkaan tyyli.
Ei mielestä kovin selkeä ratkaisu, mutta kuitenkin havaittavat vihreät viivat tässä kentässä on rappikentän viivat. Kuulemma sinisiä viivoja. Ja todellisin viiva tietysti on tuo maaliliiken viiva, joka erottuu tässä maalikolttien tasalla. Edellisen tilanteen. Maalialue muodostaa siitä sitten tämmönen 5 metriä. Sillä ei ole tarkkaan niin rajattu, että mikä verran kenttä antaa milloinkin myöten, mutta se alue kuitenkin maalikolttien takana on maalialue. 22 metriä maalin alueesta. On tietenkin 22 meter line. Jossa sitten hieman on puolustuvalla joukkueella helpompi potkaisusääntö. Mikäli he potkasivat pallon sieltä 22 metrin viivan takaa, ei ole väliä pomppaako pallo. Kentän kautta ulos vai lentääkö se suoraan. Eli jatketaan kuitenkin sieltä, missä pallo päätyy ulos. Mennään tähän Scrum-aloituksen hienouksiin. Tarvittaessa tätä selitystä oikaisee vieressäni istuva kokenut etukenttäpelaaja Mika Huostila, joka ehkä pääsee ääneen tässä oikomaan selityksiä. Siellä 3 etumaista pelaajaa ottavat toisistaan napakennetteet muodostaa etuuria. Heidän takana on second row 4 pelaajaa. Ja heidän peisissä vielä 1 pelaaja. Tässä 8 pelaajan nippu, että puskevat voimalla toisiaan pois pallon hallinnasta. Ihan ei samoille kilometrille päästä, mutta suurissa maailmassa ja pääsarjan tasoilla puhutaan helposti 1000 kilon, yli 1000 kilon forward täkeistä. Joka harjoitella tavallaan sitä puskella vastakohtaa toisille. Se voi tietää, että siellä muutama kilo ja mittelin töitä tekee. Lähtee. Mitä? Karkea käsittelyvirhe, mutta siinä eteenpäin syöttö aivan selkeästi. Vaikka miten oranssi-valkoisella laseella tätä olisi katsomaan. Harmin paikka, harmin paikka. Ja samalla tässä pitää jälleen kerran muistaa kiittää Hämeenlinnan kaupunkia tuesta ja hienosta puitteista täällä Kaudelassa. Suomen mestarijoukkueen Helsinki oli täällä tylysti kääntymässä, mutta kehuvat lähtiessään, että meillä on Suomen hienommat puitteet pelata rampia. Pelaajavaihto, Mari Pelmer-Kurosen, Oskari. Tai ei kun juurikin toisinpäin. Lari sisään ja Oskari Tennilä ulos. Oskarille isot kiitokset ja aplodia vaan hienosta suorituksesta. Kiitokset mukana, että olette samalla kun kiitosten makuun päästiin Sporttia Hämeenlinnalle, kiitoksia Linnan tukemisesta myös. Jos turkulaiset pelaavat Scrumissa oikein, niin pallo pitäisi ilmestyä sieltä kasan takaa. Niin pelattavaksi, mutta Linnan perheellistä peliä. Turku pyrkii ottamaan meidät nopeasti pois.
Lähdetään kuitenkin huolimattomasti ja Linnalle oli avautunut paikka. Täytyy antaa tunnustusta äskeisen taklauksen tehneelle pelaajalle siinä sitten Linnalta karttaa pallolla. Ja se tulkitaankin sitten eteenpäin pelaamisessa. Numeri katsoo siellä pelikello. Toivotaan jälleen, ettei mitään tavallista vakavampaa ole. Rupeilta ja Mostermia tässä tavallisesti nähdään. Toivotaan, ettei sen kummempaa tällä kertaa. Pinna suorittaa pelaajavaihtoja lisää ja ihan en pysynyt kartalla numeroista, mitkä vilisi, kun yritin keskittyä tuonne haavoittumisen suuntaan. Mutta siinä teillä onkin loistava sauma käydä Facebookista vilkaisemassa Linna Rugby Clubin sivuja. Sinne tulee aktiivista päivittämistä lajiin liittyen. Löytyy maailman tapahtumia, löytyy omia tapahtumia, ensiluokkaisia hienoja näyttäviä Juha Tammisen ottamia kuvia. Muutenkin pysyy paremmin kartalla, että miten rugby Hämeenlinnassa on ja elää. Käykää ihmeessä katsomassa ja tykkäämässä ja seuraamassa Linna Rugby Clubin Facebook-sivuja. Ja tähän väliin täytyy hehkuttaa sitten Albertin kellaria, joka on Linnan kotipesä 3,5 ajalla. Kiinteästi rugbykulttuuriin kuuluu se, että kun 2 reilua puoliaikaa on kiivaasti mitelty, niin herrasmiesmäisesti mennään sitten yhdessä molemmat joukkueet 3. puoliajalle epävirallisiin kuvioihin ja ehkä vähän kilistelemäänkin. Albertin kellariin menee sitten kyllä. Linna on onnistunut hyödyntämään Turun pöylimisen sivureilaheidossa, mutta menteiden jälkeen pallo kuitenkin Turulle. Kovalla Linnalla yrittää kaventaa, mutta miten se onnistuu. Linna pystyy tyräämään takaustelujen jälkeen pallohallinnan itselleen. Upealla tavalla, kyllä. Vanha kunnon turnover, pallohallinnan kääntäminen. Ja hyvin saada seinään vasten tilanteessa onnistutaan Pekkasen mukaan. Siihen vielä niitä päälle. Kyllä. Riittää aivan puolustuspelaamista Linnalla. Kun tuossa jo suoran maailman meininkiä rappista sivuttua, kun kerroin, että tämmönen etupelaajan muodostumasta rampaukka saattaa liittää tonnin paremmin. Kerrotaan lajista maailmalta senkin verran, että täällä jääkintopohjolassa ymmärtää lajin laajuutta ja sitä, miten iso ilmiö on kyseessä. Kaikki tietää Udiksen MM-kisat, kaikki tietää kesän olympialaiset. Mutta harva tietää, että kun
Rugbyn World Cup pelataan 4 vuoden välein. Ja se on maailman 3. sellainen urheilukappi. Englannissa nyt erittäinkin ansaitut apueiden vastaisesta viime hetken niistä. Tilanne jäi hiukan tolpan taakse. Mahdollisesti siinä keskustellaan, oliko heitto suora vai oliko siellä jotain muuta käsittelyvirhettä. Tuomari sanoi kuitenkin ehdoton laki ja nopeasti päästään peli taas uudelleen käynnistämään. Kuten näette, tässäkään tilanteessa ei lopulta kannattaa tuomarin perässä siten, että vaihdetaan ja kyseenalaistaan tuomiota. Keskitytään siihen olennaiseen.